Voi olla, että Panu puhuu vähän liikoja, en mä nyt sentään aivan kaikkea osaa likimainkaan. Kyllä se on yksi heikko alue selkeästi. Kuinka moni tietää, miten VLANin tietoturva toimii? Uskaltaako joku yleisöstä sanoa, että tietää? Tiedän. Olen murtanut niitä. Hyvä. Mä itse järkytyin, kun mulle selvisi, että näinkö se ihan oikeasti toimii, että eihän tässä ole niin kuin järjen häivääkään. Ja se on niin kuin se aihe, mistä mä aion tänään puhua, ja se liittyy mutkan kautta sitten HTTPS:n käyttöön. Eli tässä näkyy hallintakäyttöliittymä tällaiseen pieneen laitteeseen, joka ei herätä juurikaan huomiota. Tämä on akkukäyttöinen VLAN-tukiasema. Ja tämä on itse asiassa live-tilanne, että mitä kaikkia koneita täällä on tässä mun tukiaseman läheisyydessä ja mihin verkkoihin ne on liittynyt. Eli täällä näkyy MAC-osoite, josta tiedetään, että kuka kukin on, ja sitten, että mihinkä verkkoihin ne on liittynyt. Tämä on ihan mielenkiintoista tietoa sinänsä itsessään. Tämä päivittelee tuossa puolen minuutin välein, että josko se saisi lisää tietoa. Ja tämä on mukava, kun tämä on tällainen tuotteistettu, niin tässä ei tarvitse olla semmoinen Iiron kaltainen niin kuin tekninen hakkeri. Tämä onnistuu semmoiselta niin kuin Commando Pipo pukumiesyhdistelmältäkin ihan hyvin. Mutta sitten, nyt jos... Vähän isommalle tekstille. Joo, saa. Nyt sitten, jos mä painasin tuosta hiirellä, että Allow Associations ja Beacon Response ja niin poispäin, niin mä menisin ehkä lain väärälle puolelle, koska sen jälkeen teidän niin kuin näiden laitteiden yhteydet tulisi tähän mun tukiasemaan, josta mä pystyn tarkkailemaan liikennettä. Joten mä en tietenkään tee niin, koska mä oon tosi kiltti valkohattu. Mutta täällä näkyy nyt sitten tämä, että kun ne koneet täällä huutelee, että olisiko tällaisia VLAN-verkkoja, joista mä oon kiinnostunut, niin kuin vaikka VR-junaverkko tai Valve Guest tai jotain, niin tämä laite keräilee näitä. Nämä on kaikki kerätty tänään täältä. Mä tyhjensin tämän poolin tuossa aikaisemmin. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että toisaalta teidän niin kuin koneet, silloinkin kun ne ei liity näihin verkkoihin, kuten mun tukiasemaan, niin ne kertoo, että missä te olette käynyt. Sitä on käyty Futurisella esimerkiksi kylässä. Hyvin mielenkiintoista. Ja sitten kun siellä on se MAC-osoite, niin nythän me tiedetään sitten, että kuka on käynyt Futurisella kylässä, pienen mutkan kautta ehkä kohta. Signaalivoimakkuutta tarkkailemalla pystytään katsomaan, että juuri tuo henkilö itse asiassa on se, jonka MAC-osoite on kyseessä. Ei tarvitse henkilöä millään tavalla vaivata eikä tehdä mitään hakkerointitemppuja. Niin me pystytään pinpointtaamaan, että sitä ollaan sitten töissä Futurisella tai käyty kylässä tai jotain muuta. Ja teidän laitteet tosiaan huutelee näitä verkkoja koko ajan. Silloinkin, kun niillä on verkkoyhteys, ne kertoo, että mä olisin tosi kiinnostunut liittymään tällaisiin verkkoihin. Tämä oli tosi järkyttävää. No sitten, mistä se puhelin tai läppäri tietää, että VR-junaverkko on VR-junaverkko? Vastaus on pelkästään tuosta stringistä. Eli jos nimeää oman tukemasemansa VR-junaverkoksi, niin kaikkien laitteiden mielestä se on ihan validi VR-junaverkko. Tämä muuttuu vielä paremmaksi. Nyt tämä tuotteistettu laite vastaa mille tahansa laitteelle, että mä oon just se verkko, eli se vastaa kaikilla mahdollisilla nimillä, että mä oon juuri se verkko, mistä sä oot kiinnostunut. Siinä protokollassa ei ole mitään syytä, miksi sama tukiasema ei voisi olla eri klientille niin kuin eri niminen yhtä aikaa. Tämä on tosi siistiä. Joten täällä on sitten kaikenlaisia tämmöisiä moduuleita, ei mennä niihin nyt tarkemmin, mutta esimerkiksi tämän avulla mä voisin nähdä livenä, että mitäs verkkoliikennettä siellä klientilla nyt sitten mahdollisesti meneekään. Ja tässä on muitakin tämmöisiä vastaavia moduuleita, joiden avulla sitten voisi tehdä myös sellaista, että hetkinen, nyt jos se haluaakin mennä jonnekin, niin itse asiassa, jos se vaikka haluaa mennä Facebookiin, niin mä voisin sen Facebookin itse asiassa mä voisin olla se Facebook sille sen koneelle, kun se kysyy, että missä se Facebookin palvelin on niin kuin DNS-mielessä. Niin mä voisin itse asiassa olla se tosi mielelläni, jonka jälkeen on niin kuin helppo kaapata sen logini sinne tai jotain muuta. Tämä on tosi spookia, koska tämä laite maksaa noin alle 200 €, ja kuka tahansa osaa periaatteessa käyttää sitä pienen harjoittelun jälkeen, mistä päästään nyt tähän varsinaiseen mutkan kautta tähän HTTPS-pointtiin, eli te voitte omista laitteistanne ottaa pois, että älä liity VR-junaverkkoon, unohda semmoinen ja kontrolloida sitä asiaa. Teillä on ehkä firman VPN, joka ehkä turvaa teidät silloin, kun te liitytte hotellin VLANiin.
Mutta nyt kun tehdään asiakkaalle palveluita, niin kuinka moni loppukäyttäjä tajuaa nämä jutut ja osaa turvata sen oman yhteytensä ja kuinka monella loppukäyttäjällä on VPN käytössä? Veikkaan, että ei välttämättä kovin monella. Ja tämän tyyppiset vempeleet on mun mielestä niin kuin vahvin argumentti sen puolesta, miksi nyt pitäisi kiireesti siirtää kaikki palvelut HTTPS:n päälle, eikä enää ajaa niitä HTTP:n yli. Koska tämä tulee olemaan ihan oikea ongelma, eikä siihen mene kauaa, koska näitä laitteita voi tilata satasella netistä, tai sen voi rakentaa itse, jos ei halua päästä vielä halvemmalla. Iiro rakensi tuosta omasta läppäristään tilaamalla pari VLAN adapteria, niin tällaisen 10 eurolla noin suunnilleen. Ja se voi tehdä Raspberry Pin päälle ja niin edelleen. Eli niin kuin kustannusmielessä ja käytön helppouden mielessä nämä olen kaikkien ulottuvilla. Ja nyt sitten kun voi ostaa kaikkia juttuja verkosta, hoitaa kaikkia asioita verkossa, jos se palvelu ei ole HTTPS:n päällä, niin se on niin kuin katastrofi, joka tapahtuu aivan varmasti lähitulevaisuudessa. Tässä on niin kuin ajattelemisen aihetta nyt sitten, kun sekä henkilökohtaiselta kannalta että asiakkaiden ja töissä tehtävien järjestelmien kannalta. Kiitos. Mulla ei tämän enempää tästä. Jahas. Onko kysymyksiä kellään? Tuoli ihan takana. Terves. Kiinnostavaa tietoa, mikä se laite on ja mistä niitä saa. No niin, tämä on täysin maksamaton mainos, mutta oli muuten mielenkiintoista huomata, että ilmeisesti joku täällä yleisössä on tuonut samanlaisen laitteen tänne tilaisuuteen päätellen VLAN-verkon nimestä. Joten kannattaa nyt hieman miettiä, että sitten missähän se oma laite on kiinni, mutta laite on Wi-Fi Pineapple. Tämä on versio 5. Tämä on ollut markkinoilla jo monta vuotta. Eli tämä ei ole sinänsä uusi asia, mutta nyt tämä ongelma niin kun alkaa kumuloitua, kun niitä palveluita on eri tavalla käytössä ja nämä laitteiden hinnat on tullut alas. Tätä saa tilata netistä semmoista kuin Hack 5 kaupasta. Niillä on muitakin hyvin mielenkiintoisia laitteita. Me tilattiin firmalle muitakin leluja kuin tämä. Muita kysymyksiä? Ei muuta tähän hätään. Mitä jos on BPA2 käytössä omassa VLANissa ja se laite, joka on yhdistämässä siihen, broadcastaa sitä SIDiä, että nyt mä haluaisin ottaa yhteyttä tähän, niin jos siinä on salaus päällä, niin voiko joku esittää olevansa tukiasema? Ei voi käytännössä. BPA2 handshake on sellainen, että se salasana ei itse asiassa liiku sen klientin ja tukiaseman välillä, vaan siinä lasketaan semmoinen hashi, jonka se heittää sinne toiselle puolelle ja toinen puoli vastaa hashilla. Käytännössä ei voi murtaa, paitsi tietenkin brute forcettamalla, jos on joku password 123 salasanana tai jotain sellaista, mutta ei voi silleen niin kuin oikeasti kryptoa murtaa siitä nykyisillä koneilla. Mutta kaikilla ei ole VPA2 käytössä. Mä katsoin tuolla omassa himassa niin kuin kerrostalossa, että mitäs naapureilla on, niin eihän niillä nyt kaikilla suinkaan VPA2 tietenkään ole. Jos oma läppärini pystyy toimimaan tukiasemana ja pyöritän siinä Kali Linuxia, niin pystyykö tuolla Pineapplella tekemään vielä jotain enemmän? Tai ei pysty. Eli jos sä otat läppärin, laitat siihen pari Wi-Fi-adapteria ja Kalit ja kaikki, niin ei tällä ei pysty tekemään enemmän. Eli tämän etu on lähinnä se, että tämä ei herätä niin paljon huomiota kuin se, kun sä kuljet sen läppärin kanssa jossain. Mulla olisi semmoinen lisähuomio tähän, että useinhan, siis tämä liittyy nimenomaan tuohon HTTPS, että kun te olette avoimissa verkoissa, niin aika useinhan niin kun menee jollekin saitille, niin kirjoittaa sen saitin osoitteen ilman sitä HTTPS-etuliitettä. Eli silloin, jos te olette spoofatussa tukiasemassa, niin se spoofattu tukiasema saa
tilaisuuden ohjata sen ensimmäisen HTTP-kutsun ihan mihin huvittaa. Niin kuin tämä Facebook-esimerkki, että se DNS vastaa, että IP-osoite facebook.comin on itse asiassa minun, jonka jälkeen... Aivan. Ja siis kun ne yleensä ne palvelut tekee sitten redirectin sieltä HTTP-puolelta HTTPS-puolelle, niin se ei ole kauhean vaikeaa tehdä redirecti tosi kivalta näyttävään HTTPS-sivustoon, joka ei ole itse asiassa niin kiva. Kyllä. Tähän on valmis plugari siihen, jolla tämä on niin kuin mahdollisimman helppoa. Should have known. Tämä on ihanaa, että tässä on sellainen plugin rajapinta, että ulkopuoliset henkilöt, kuka tahansa voi tehdä näitä plugareita, niin siellä on valmiina tämmöisiä niin kuin hotellin VLANin kirjautumisportaali feikkinä esimerkiksi, jolla niin kuin ei tarvitse osata koodata mitään, mutta saa aidon hotellin VLANin kirjautumissivun näköisen kirjautumissivun. Aivan. Tuolla. Kiitoksia hyvästä esityksestä. Vaikuttaako tämä miten paljon noihin 3- ja 4G-yhteyksillä tehtäviin juttuihin? Ei. Mä harkitsin sellaista, että olisin voinut myös tilata 600 eurolla tukiaseman, joka toimii GSM-tukiasemana, mutta kun Suomen lainsäädäntö on hivenen nihkeä siinä, että mä perustan tänne feikki-tukiaseman, mutta sekin on siis tosi lähellä. 600 euroa ei ole paljon rahaa. Sillä saa semmoisen softaradion, GNU-radion, jonka avulla pystyy niin kuin software-defined radiolla tekemään GSM-tukiaseman, jonka jälkeen sun kännykkäyhteydet, jos ne ei kulje ne jutut HTTPS:n yli, niin taas saat niin kuin fucked. Tälleen kauniisti sanottuna. Joo, siinä. Eiköhän tätä voi kaikki miettiä. Suurin osa teistä varmaan tiestän jo, toivottavasti. Ja niin, Antilta voi tietenkin kysellä lisää. Nyt me ollaan pääsemässä siihen vaiheeseen, että tulee ruokaa. Mutta kiitoksia Antti. Kiitos.